Sitten me aletaan katselemaan näitä päivän posteja, kun tänne tuli aika paljon kaiken näköistä. Mä en tiedä mitä täällä taas on, mutta täällä on jotain. Joku on lähettänyt mulle. Tämähän on helvetin hienoa. Joo. Näistähän me saadaan tehtyä vaikka mitä, nää lähtee studioon. Nämä vitusti kiitoksia. Joo, nää on samaa rullaa. Eli helvetisti kiitoksia lahjoituksesta. Täällä on muuten ihmiset kuuma. Ja mä en oo oikeastaan kiinnostunut siitä, että jos te nyt ette tykkää, että mä täällä yläosattomissa hypin, niin laittakaa vaikka saatana Pastorin kanava pyörimään. Siellä on ollut hienoa kadunrakennusta ja pohdintaa monista eri asioista. Sitten katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä on taas, mä en tiedä saaks tätä lukea, katsotaan. Saa lukea ääneen. Tai yleensä mä luen kaiken ääneen, mutta mä luen sen silleen, että sieltä ei tunnista ketään. Hei Pasi, olen seurannut sinua YouTubesta jo pidemmän aikaa. Videosi ovat laadukkaita ja ytimekkäitä. Milloin tulet Turkuun käymään? Tee turkulainen. Onko tämä Tyky Levits? Kukahan tuossa hahmossa on? Kai tää sun piirtämä on, niin tällainen. Kuka tää nyt sit oikein? Onks tää Tyky Levits? Mun mielestä se ei oikein. Tää luki, täytyy katsoa, että se ei vilaha tossa toi osoite. Sitten tässä samassa kirjeessä oli oli rahaa. Mitähän tässä lukee? Sä oot selkeästi taiteellinen kaveri ja kiitos lahjoituksesta. Tänne tuli taas kolikoita. Mullahan vuoden päästä, jos ihmiset lähettelee mulle näin paljon kolikoita, niin mähän pääsen sen Lapin kiertueen tekemään kolikoilla. Että silleen. Sitten tänne on tullut tällainen kirjelmä. Katsotaas mitä täältä nyt sitten löytyisi. Mukavaa, kivaa. Täällä on varmaankin Printed Using HP Linux Imaging and Printing System. Siis Linuxilla saatana printattu. Ahaa. Täällähän on ihan helvetillinen nippu lounasseteleitä. Ei vittu, täällä on 3 huiskaa lounareita. Vitusti kiitoksia. Saatanasti kiitoksia oikeesti. Tämähän on, montas tässä nyt näitä on? Tässä näitä on aika monta. Tossa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nää on 2015. Tuossa on 10 perkele. Tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onks tässäkin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No nyt ei ainakaan vittu ruokaongelmaa, mutta nyt täytyy miettiä, että miten mä saan. Mun pitäis joku vitun mesta keksii perkelee, että 3 tällaista viuhkaa. Trontillekin ruokaa, saatana. Helvetisti kiitoksia. Tässä oli tämän päivän postit ja mulla on itse asiassa vielä 2 lounaria tuolla jemmassa mä ne sain ja mut toivottiin, että mä teen siitä videon. Mä jossain kohtaa teen videon, mut sanotaan, että nyt kun tässä
nyt sitten on näin kuumat ilmat, niin ei tässä oikein kauheasti viitti syödäkään tuolla ravinteleissa, mutta tota, syksy tulee ja näin poispäin, niin katsotaan sitten mitä tuleman pitää. Mutta oikein paljon kiitoksia. Oikein paljon kiitoksia ja täällä on taas ihmeellistä jengiä. Kyllä sanon, että tollanen nimimerkki joutaa kyllä huitsin vittuun. Joku roti täytyy olla näissä nimimerkeissä. Pistetään tällaiset irvokkaat nimet. Nämä ei edusta mitään oikeita arvoja. Niitä ei täällä tarvita. Näin. Jotenkin on vaan mielenkiinto mennyt tähän touhuun. Tässä on toinen. Mä en oikein tykkää noista tollasista epäasiallisista nimimerkeistä. Niitä täytyy täältä nyt sitten pannata, kun on niin... Sitä voisi olla se asiallinenkin nimi siellä. Että... Se on niin helppo tossa mellastaa anonyymisti. Sanois päin naamaa sitten omalla nimellä, niin sitten sen voisi jotenkin niin kuin hyväksyäkin. Mutta kun ei osata, niin ei osata. Mutta oikein paljon kiitoksia näistä lahjoituksista ja posteista. Mulla on tossa taas tänään kaiken näköistä hauskaa, kivaa, mukavaa. Koitan saada vähän taas asioita eteenpäin ja näin poispäin. Siitä tulee varmaan video jossain kohtaa.